kyllä ajattelin, että nyt on juhlapäivä, kisapäivä. Uran paras arvokisasijoitus, niin täytyy olla tyytyväinen. Kerro vähän tuosta radasta ja tästä kelistä. Aika paljon täällä sataa lunta ja nyt on vaihdellut, niin miten sulla esimerkiksi kalusto toimi? No, mä luulen, että siellä ei tänään kukaan päässyt nauttimaan vauhdihurmasta, että koko ajan oli semmoinen olo, ettei pääse oikein mihinkään, mutta sama se oli kaikilla varmasti, että koko ajan täällä on tullut lunta ja ollut plussaa monta astetta, niin urat oli todella pehmeitä. Parasta. Ei ollut vielä mitään semmoista ylitse muiden. Vaihtelevat kelit ja hyvin luistavat sukset. No varmasti Mervipesun mitali, että mitalit on aina parhaita hetkiä. Ehkä omalta kohdalta onnistunut sprintti kisa. Tää Kazakstani on hieno maa, kun täällä aina sattuu ja tapahtuu kaikenlaista, eikä sitä voi tietää etukäteen. Keskimatkan metsurikeli. Että harvoin niitä kilpailuaikana puita kaatuu maastoon. Ja... The infrastructure here is really the most exotic. Se on ollut hiiripihvit heti alkuviikosta. Sipulilla täytetty jauheliha pulli. Siinä oli nautaa keitetty riittävän pitkään. Sikkiä, mutta ruoka on ollut yleisesti ihan hyvä. Tämän päivän jälkeen varsinkin niin olisi mukava mitalin kanssa lähteä. Pitkää matkaa. Mielellään todella ratkaista. I expect that we will have two very interesting relays. Parempia suorituksia, parempaa tuuria ja hienompia kelejä.